No terve! Tänään testaillaan pikkuekkoa, Wesseliä, eli Ekko CS2511 VES mini-saha. Mutta tähän väliin kuitenkin ihan ensimmäiseksi suuret kiitokset kaikille Sisulassen YouTube-kanavan tilanneille. Eilen ylittyi 13 000 tilaajan raja. Sanotaanko nyt niin, että tässä joulun jälkeen kun on vähän aktivoitunut tässä kontentin sisällön tuottamisessa, niin kanava on lähtenyt kasvamaan ihan mukavasti. Varmaan kuukauden aikana tuli saman verran tilaajia mitä edellisvuoden aikana, koko vuoden aikana. Niin näköjään sekään ihan niin kuin tekemättä tulee. Eli täytyy olla aktiivinen, jos haluaa, että kanava kasvaa. Jes, mutta tosiaankin pikkuekko. Tästä on tullut nyt kyselyjä, että voisitko tehdä vähän videota tästä. Tämän tarinahan on semmonen, että toissa talvena, vajat pari vuotta sitten, sain tuosta Koneliike Hyttiseltä Kitteltä tämän testiin. Ja sitten sen jälkeen hierottiin kaupat ja tää jäi meille. Ja tää on aika hauska saha. No nyt jos otetaan tää Husqvarnan 353, millä me nyt yleensä teen savottaa. Näähän nyt painii jo ihan eri luokassa, vaikka tää 353kaan ei vielä mikään ihan tykki oo. Niin painossa tämä oli Wesseli muistaakseni 3,3-3,4 kiloa tankattuna terävarustuksineen. Ja sitten tämä 353 oliko noin 6,7-8 kiloa. Eli puolet kevyempi saha on kyseessä. Toki puolet vähemmän on tehojakin, mutta ihan kaikkea ei voi samassa paketissa saada. Mutta kun pyysitte, niin tehdään tosiaan tästä vähän nyt sitten. Katsotaan miten tää naukuu ja tehdään vähän videota. Ostin uudet hanskat, kun meni etusormi tuli läpi entisistä. Niin nyt on uuden näpäkät. Pikkusen tuossa äsken kävin näitä koeajamassa. Minä sanon nyt näistä hanskoista. Eli esittelin muistaakseni edellisellä videolla, että ostin nämä hankkijalta tämmöset. Tässä on hyvä, kun on peukalolle oma, eli kun kaasuu sitten moottorisahalla painaa. Ei varsinaisesti metsurihanskat, onko nämä jotain tallihanskoja vai mitä. Mutta on muuten lämpimät. Nämä on siltä varalta, sit jos on hirmu kovat pakkaset, niin sitten jos sormia kylmää, niin sitten mietin näillä. Niin eilen me kokeilin näitä, niin eihän kädet hikos ihan valtavasti tommosella 8, mitä silloin 7 astetta pakkasta. Niin on liian lämpimät, mutta koville pakkasille. Lähdetään kokeilemaan, miten se naukuu.
onhan se hauska peli. Hauska peli naukuu menemään. Semmosia tuunauksia minä tein tähän, kun tää tuli silloin meille, niin tässä oli 1,3 millin tuo ketju ja laippa. Niin eilen kävin tuosta Hyttiseltä hakemassa, löytyi ihan oma 1,1 millin. Niin tää nyt sit ei vie niin paljon voimaa. Eli tää menee kyllä ihan minusta aika kivaasti tuonne puuhun. Huomattavasti paremmin kuin se 1,3. Kun sahassa on vähän tehoja, niin turhaan niitä sitten siihen hukuttaa siihen ketjuun. Tää kestää tässä kyllä ihan hyvin. Mutta jatketaanhan juiloomista. Saapa vähän kiekkoa tuosta niitä bensavahtia. No niin, se on semmonen. Kyllä sillä nyt ihan tuommoista lastuu lähtee tuolta. Että tää on nyt semmonen, että tommosen isomman sahan jälkeen niin pitää totutella. Kun siinä isolla sahalla kun on tottunut, että sopi painoa. Mutta tällä ei suo. Tän pitää antaa mennä vähän niinku iheksiä. Että siinä niinku löytää sen semmosen rajan, missä kohti se hyytyy, kun se hyytyminen tapahtuu hirmu äkkiä. Sillä ei kärsi niin paljon painottaa, jos liikaa painat, se tupsahtaa siihen. Iso saha antaa anteeksi. Mutta tällä kun sahoo, niin siihen niin kuin oppii pikkuhiljaa, tottuu. Niin sitten se tuo karsiminenkin, sanotaan paksumpia oksia ja noin, niin he ihan niin kuin vois silleen huitasta niin kuin kuumalla veihellä voihin, jotta isommissa oksissa on muistettava, että nuo pienethän menee ihan kivasti, kun antaa vaan jenkaa koneeseen. Että ihan hauska vehe. Nyt on lähdettävä ottaa vähän juomista tässä välissä. Vähän laitettava takkiin vielä lisää takkia äkkiä. Siinä sen verran kastuu tuo paita, paita ja takki, jotta sit jos paikalleen jäät, niin kohta on kyly. Jaa, mie sitä en ottanut näköjään mukkiin mukaan. Mitähän tästä nyt selvitään? Mulla tuossa juomavyössä on. Siinä on muuten pikkunen mukikin, jos on liian kuumaa. Tää se on voinut jo jäähtyä sen verran. Tää on ihan juotavaa. Tämmönen hiihto termosvyö, niin tää on aika kätevä. Tässä on vielä tämmönen kuppi mukaan. Siihen saa kuotaa. Ihan niin kuin ensimmäisenä pitää ottaa semmonen nopea energia hiilihydraattitankkaus. Tää hunaja toimii minusta aika hyvin. Tää on hirmu hyvää tää tämmönen sisulassen hunaja. Jotenkin niinku erityisen hyvin tuntuu toimivan täällä metsätöissä ja semmosen akuuttiin energiavajeeseen. Mullahan tosiaan nyt ihan tämmönen lyhyt päivä tässä. Jonkun tunnin kerkesin olemaan, kerkeen vielä hetken olla. Me vein Mauri aamulla kouluun ja nyt mie tässä vähän rapostelen. Ja sitten lähden hakemaan Maurin.
täällä kuitenkin silleen kun Mauri vei kouluun, niin tähän on lyhyempi matka siltä koululta, mitä meille kotiin, reilusti yli puolet lyhyempi, niin tässä on hyvä käydä vähän käpsämässä sille aikaa. Mutta joo, tämä on hauska vehe. Toivottavasti nyt ne ketä kiinnosti, niin saivat vähän kuvaa tästä. Tää on silleen aika sitten vakiovarustus, eli tätä ei ole viritelty mitenkään. Ei tunnu haittaavan tuo puuterilumi, vaikka tätä on tuolla nyt pyöritelty eikä yskimään. Siinä mielessä pelittää hyvin. En ole nyt tässä sitten aivopesemässä ketään ammattimetsureita, että teidän pitää nyt 50-60 kuutioiset sahat vaihtaa tämmöisiä ja ruveta savottaa tekemään, vaan ihan tällekin sahalle on paikkansa tässä maailmassa. Etenkin tommoset erikoismetsurit, mitä ne on arporistiä, niin ketkä puissa kiipeilöi, niin nehän käyttää tämmöisiä köykäisiä paljon. Ja sitten tää voisi olla aika hyvä just, jos on jo vaikka ikää painaa tai muuten on vaikka vähän vaivaa, mutta kuitenkin halu on sinne metsään mennä käpsämään ja mökkisahana hyvä. Ja sitten mitä minä itse tuossa nyt ajattelin, niin varmasti aika hyvä nyt, kun Mauri käypi opettelemaan tätä sahan käyttöä, niin tässä on hyvä saha. Tää on kevyt, tää ei potki raivolla, niin tää on niinku ensisahana varmasti hyvä. Mutta nämä metsätyöt nyt jatkuu tässä ja näistä tullaan vielä monenlaista videoa tässä talven aikana. Katsotaan nyt, pitää kehitellä nyt joku spesiaali video nyt tähän 13 000 tilaajan kunniaksi, niin jos vaikka tässä viikonloppuna kerätään tuolla kotopuolessa kuvailemaan. Vai tämmöstä. Mutta tosiaan, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Kanavan tilaaminen ei maksa mitään, mutta saat sitten ilmoitukset ja pysyt ajan tasalla, miten Sisulasselta videoita tulloo. Ja jos tykkäät videoista, niin pistäkää aina videolle peukkuu ja niin kuin tällekin videolle, niin meikäläinen tuottaa sisältöä teille. Ei muuta kuin palataanpa seuraavalla videolla. Morjes!